Derivointisääntöjä. Edellä etsittiin erotusosamäärän raja-arvon avulla derivaatta f,x0 tietyssä kohdassa x on yhtä kuin x0. Yleisesti muodostetaan derivaattafunktio f,x derivoimalla alkuperäinen funktio. Derivoinnista voidaan käyttää merkintää d. Tällöin sanotaan, että funktio derivoidaan ja merkitään saatavaa derivaattafunktiota f,x on dfx. Seuraavassa esitellään muutamia yleisiä derivointisääntöjä sekä potenssi- ja polynomifunktioiden derivointikaavat. Näiden avulla voidaan derivoida jo muutamia funktiotyyppejä. Vakion siirto derivoinnissa. Derivaatta a kertaa fx, missä a on vakio, on yhtä kuin a kertaa derivaatta fx. Eli vakio a voidaan siirtää derivaatan sisästä siihen eteen. Ja tämä voidaan kirjoittaa pilkkumerkinnällä muodossa a kertaa f,x. Summan derivoiminen. Derivaatta fx plus gx suluissa on derivaatta fx plus derivaatta gx. Toisin sanoen summan derivaatta on derivaattojen summa. Edellä esitetyt derivointisäännöt vakion siirtoderivoinnissa ja summan derivoiminen voidaan yhdistää ja esittää muodossa derivaatta a kertaa fx plus b kertaa gx on a kertaa dfx plus b kertaa dgx.